Kehonmuokkauksen ympärillä pyörii vielä tänäkin päivänä aivan älyttömästi negatiivista stigmaa. Usein hiuksiaan shokkiväreillä värjäävät, tatuoidut, lävistetyt tai huuliaan täyttävät ihmiset joutuvat ainakin jossain vaiheessa selittelemään omia tekemisiään muille. Miksi haluat tehdä itsellesi noin? Miksi haluat näyttää tuolta? Kaikki tämä kyseenalaistaminen kumpuaa jonnekin syvälle juurtuneista ajatusmalleista, jotka siirtyvät isältä pojalle. Merimiehet ja linnakundit ovat niitä henkilöitä, jotka pilaavat itsensä tatuoinneilla. Värjätyt hiukset, huultentäytteet ja botox tekevät ihmisestä automaattisesti pintaliiteen, joka tuijottaa itseään peilistä päivätyönä. Puhumattakaan silikonitisseistä, jotka ovat automaattisesti vain miehiä varten otetut rintakehän koristeet. On helppoa leimata ihmisiä tiettyjen piirteiden perusteella, kun näitä ennakkoluuloja viljellään yhä sellaisten ihmisten toimesta, jotka eivät ole asioihin lainkaan perehtyneet. Emme me muokkaa kehoamme sen vuoksi, että haluaisimme kuulua tiettyyn ihmisryhmään. Emmekä me muokkaa kehoamme muita ihmisiä varten. Se syy, miksi haluamme ottaa tatuointeja, lävistyksiä tai muuta kehonmuokkauksia kumpuaa meistä itsestämme. Me ihmiset visioimme usein omaa ulkonäköämme, tietämättämme muiden ihmisten mielipiteisiin peilaten. Kun teemme ulkonäöllemme jotain uutta ja erikoista, tulemme tietoisiksi siitä, kuinka muut ihmiset huomaavat muutoksen. Sopiikohan tämä minulle? Mitähän minusta ajatellaan? Mitähän se tyyppi ajattelee? Entä jos se ei tykkääkään enää? Päämme sisällä me kuvittelemme sen syyllistävän skenaarion etukäteen, vaikkei sitä olisi vielä edes tapahtunutkaan. Halusipa sitä myöntää tai ei, ihmiset ovat erittäin tietoisia siitä, mitä muut ihmiset ympärillä heistä ajattelevat ja kuinka heitä tulkitaan. Mutta mikä tekee toisen ihmisen ulkonäköön puuttumisesta hyväksyttävää? Mikäli toisen henkilön ulkonäkö ei syystä tai toisesta miellytä, ei sen pitäisi olla silti sellainen asia, joka kohdistaa heihin suoranaista vihaa. Kehoaan muokkaavat saavat usein kuulla tämän tutun fraasin. Olisit kyllä niin kaunis ilman noita lävistyksiä. Miksi menit itsesi pilaamaan? Mietipä miltä näytät sitten, kun täytät 70 vuotta. Samaan tapaan voitaisiin sanoa korvakoruja ylpeänä kuontalossaan kantavalle. Olisit kyllä niin nätti ilman noita korvakoruja. Korvakorut, joita ei enää mielletä lävistyksiksi, ovat lävistysmääritelmän mukaan lävistys siinä missä muutkin. Mutta kun tuo korvassa sijaitseva rengas siirretäänkin korvan sijasta huuleen, sen merkitys muuttuu. Normaali tila muuttuu poikkeavaksi, jopa pelkoa herättäväksi inhoksi. Ainut ero korvakorun ja huulikorun välillä on sijainnin lisäksi se, että korvakorujen historia juontaa juurensa aikaan, jota tulkitaan lähinnä seinämaalausten sekä arkeologisten kaivausten kautta. Muut kehon lävistykset sen sijaan ovat rantautuneet kaukomailta länsimaihin vasta paljon korvakoruja myöhemmin, vaikka esimerkiksi Afrikassa nenä- ja huulikorut ovat olleet osa kulttuuria jo ammoisista ajoista lähtien. Suomen lävistykset rantautuivat vasta 80-luvulla, ja varsinainen lävistysbuumi alkoi Suomessa 1990-luvulla. Suomalaisena esimerkkinä lävistyksiin liittyvästä mediakirjoittelusta voitaisiin mainita Iltalehden verkkopalvelussa 8.2.2012 julkaistu artikkeli Suuri muodonmuutos, eroon rastoista ja lävistyksistä isä riemuissaan. Artikkeli kuvaa nuoren äidin Nitan suurta muodonmuutosta, jossa lävistyksistä luopumisen sai aikaan tuleva äitiys. Artikkelissa Nita kertoo siirtyneensä naisellisempaan ja luonnollisempaan, aikuisempaan tyyliin, josta hän on saanut vain positiivista palautetta läheisiltään. Rastat ja lävistykset liitetään artikkelin pohjalta epänaiselliseen ja epäkypsään käytökseen. Tullakseen äidiksi ja aikuiseksi on rastoista ja lävistyksistä ja muista nuoruuden hömpötyksistä luovuttava. Olen uskovainen, mä saan tosi paljon kommenttia uskovaisista piireistä, että ethän se voi hankkia lävistyksiä tai tatuointejakaan, mutta miksi en vois? Valitettavasti sellaisia ihmisiä tulee löytymään aina, jotka ovat ulkonäköasioista eri mieltä. Nämä ihmiset voivat parhaimmillaan pilata koko päivän ja muuttaa hyvänkin tuulen suuntaan. Varmasti jokaisesta tällä maapallolla tallaavasta löytyy sellaisia piirteitä, jotka eivät syystä tai toisesta miellytä jonkun toisen henkilön silmään. Tarvitseeko näitä seikkoja silti välttämättä sanoa ääneen, jotka näkee toisessa henkilössä varsin vastenmielisenä? En esimerkiksi itse pidä sinisiä flanellipaitoja yhdistettyinä beigenvärisiin housuihin millään tapaa viehättävinä. En silti koe oikeudekseni asettua näitä henkilöitä ylemmäs ja haukkua heidän tekemiään henkilökohtaisia valintoja, sillä nämä valinnat eivät kosketa itseäni millään lailla. Kuvittelevatkohan toisia kovaan ääneen arvostelevat olevansa itse täydellisiä muiden ihmisten silmissä? Sitä on kovin hankala selittää muille, miksi haluaa tatuoida kehoaan, ottaa lävistyksiä tai värjätä hiuksia. Se kumpuaa jostain täältä syvältä, se halu toteuttaa itseään ja muuttaa omaa ulkonäköään siihen suuntaan, joka miellyttää omaa silmää kaikista eniten. Joku voi olla onnellinen omassa nahassaan ilman yhden ainutta tatuointia ja ilman yhden ainutta lävistystä. Jollekulle se minuus voi olla keinotekoisesti muokattua, lävistettyä, tatuoitua ja leikeltyä. Eikä kenelläkään ole oikeutta kyseenalaistaa tai vähätellä sitä, miksi kokee muokatun kehon omakseen.
On kovin vaikea rakastaa itseään, jos ei viihdy omassa nahassaan. Jos pukeutuu, meikkaa ja elää niin kuin käsketään, niin varmasti jossain vaiheessa alkaa kyseenalaistamaan omia valintojaan. Elääkö niin kuin itse haluaa vai elääkö sillä lailla, kun on yleisesti hyväksyttävää elää? Kehon muokkaamisessa kyse on itsetunnon kohottamisesta ja itsensä toteuttamisesta. Vaikka moni mieltää sen täysin pähkähulluksi, että ripustaisi itsensä lihakoukuista riippumaan kattoon, voi tämä riitti olla jollekin todella vapauttava kokemus ja henkisen kasvun paikka. Sellainen asia, jolla voittaa itsensä. Meidän kehomme on meidän omamme eikä kuulu kenellekään muulle kuin juuri meille itsellemme. Meille jokaisella on oikeus tehdä kehollemme mitä itse haluamme. Olemme oma persoonamme, emmekä kenenkään muun omaisuutta. Kehomme ei ole esine, jonka markkina-arvosta tarvitsisi huolehtia. Olemme itse vastuussa teoistamme ja mielihaluistamme. Vain me itse tiedämme, millaisia ihmisiä olemme ja millaisiksi ihmisiksi haluamme tulla. Kun me näemme peilistä hassunväriset hiuksemme, tatuointimme tai sen teininä otetun lävistyksen tai lävistyksen arven, me näemme itsemme. Vaikka 60-vuotiaana tähtitatuointi ei kuvastaisikaan meitä enää sinä ihmisenä, joksi olemme tulleet, se kertoo siitä matkasta, jonka olemme kävelleet kehomme kanssa. Monille tatuoinneilla saattaa olla jopa syvällinen merkitys, jonka muistaa aina omaa ihotaidetta tarkastellessaan. Kehonmuokkaukset eivät määrittele sitä, minkälaisia olemme ihmisinä tai kuinka ammattitaitoisia olemme valitsemassamme ammatissa. Olen itse joutunut riisumaan minuuteni, eli lävistykseni pois työpaikalle tai kouluun mennessä, mutta tämä vaatimus perustellaan hygienialainsäädännöllä eikä niinkään sillä, että lävistyksistä pidettäisi ulkonäöllisesti. Kun työaika loppuu ja vapaa-aika alkaa, saan lunastaa kehon takaisin itselleni. On ahdasmielistä määritellä ihmisen viisautta tai yksinkertaisuutta vain siihen seikkaan nojaten, löytyykö vartalosta kehonmuokkauksia. Mä oon saanut kuulla elämäni aikana noin 100 kertaa sen, että mä en tule koskaan työllistymään tai muutenkaan menestymään elämässäni, koska mulla on tatuointeja ja lävistyksiä. Tällä hetkellä mä oon töissä kokopäiväisesti pienessä yrityksessä toimipistejohtajana ja musta tulee isona äidinkielen lehtori. Voisi omalla laillaan ajatella, että ottamamme kehonmuokkaus on kuin hieno laukku, joka pysyy päällämme vaikka olisimme alasti. Jotta voisimme siirtyä tästä tuomitsemisen aikakaudesta eteenpäin, täytyisi sen eteen tehdä perustavanlaatuisia muutoksia ajatusmalleihin. Ihminen pitäisi oppia kohtaamaan yksilönä, eikä niin, että sen lokeroi vain ulkoisiin seikkoihin nojaten. Vaikka niin sanottu luojen luoma keho, ilman tatuointeja ja ilman lävistyksiä on se yleisesti hyväksyttävin vaihtoehto, ei ole mitään järkeä jumahtaa tähän yleisesti hyväksyttävään toimintamalliin vain sen vuoksi, että muut ihmiset toivovat sinun tekevän niin. Mikäli emme saa elää elämäämme kuten itse haluamme, niin mitä järkeä elämässä ylipäätään edes on? Jokaisella on oikeus oman päätösvaltaan meidän omiin vartaloihin. Joten, miksi me muokkaamme kehoamme keinotekoisesti? Koska me itse haluamme tehdä niin.